Olen Takkisen Tuomas ja toimin työjohtajana ja me Lumonilla rakennetaan ihmisille parempia koteja. Mä tulin Lumonille 2005 ja kaveri vinkkas. Sanoin, että tuun Lumonille töihin. Mä sanoin, että no minähän tuun ja lähdin siitä sitten työhaastatteluun. Sillä tiellä on. Mä olin asentajana ensin ja siitä on sitten siirtynyt työjohtajalle. Mun työpäivä koostuu esimerkiksi asentajien aikatauluttamisesta, asiakkaisiin yhteydenpidosta ja työmaan käynneistä. Kyllä paras muisto on. 2018 kävin Norjassa komennuksella asennusreissun. Lumonilla älyttömän hyvät mahdollisuudet edetä, että meillä tarjotaan työntekijöille mahdollisuuksia eri tehtäviin ja meillä myös kannattaa aktiivisesti niitä itsekin hakea. Minuakin on kysytty tähän uuteen hommaan ja siihen on sitten lähtenyt. Meillä on älyttömän hyvät puitteet tehdä töitä. Meillä on nykyaikaiset työkalut. Meillä koulutetaan jatkuvasti. Jatkuvasti tämä homma kehittyy ja tulee uusia asioita. Tässä on vaihtelevuutta ja saa olla asiakkaiden kanssa tekemisissä. Meillä on aivan loistava työporukka, nuorehkoa sakkia ja niiden kanssa on älyttömän mukava työskennellä. Mä toivoisin Lumonille semmoisia hyvällä asenteella olevia ihmisiä, että täällä pidetään ihmistä hyvää huolta ja katsotaan, että työt ja arki sujuu hyvin. Lumonia voi suositella kaikille työpaikaksi, että tämä on älyttömän hyvä ja turvallinen firma. Meillä on älyttömän helppo hakea töihin, että täyttää hakemuksen vaikka Lumonin sivuilla tai soittaa tai tulee käymään. Tämä on aivan loistava työpaikka.